tukkista vähän siellä köpät. Vähän mennään jupia. Mitä paskaa. Jos tämän miehen kanssa näin lyö eurokossupullosta vetoa, että se ei pääse menemään jossakin, niin sehän menee jo ihan varmaan vaikka vetten päällä, missä on vähän puruja, niin se menee jo siitä yli, siinä on niin kuin epäselvää. Minähän itse olen henkilökohtaisesti tässä kuukauden aikana hävinnyt niin 3 pulloa eurokossa. Noin, se on samaa mieltä asia. Nohkea poika. Kattovilippuun tein merkki. On niinku kirkkovaltuustossa. Silloin ollaan aina niinku yksi yhteen. Nohkea kaveri.